Mutta voi sanoa ensimmäisen kohdalla, että tätä on harkittu. Niin. Joku just sanottaa, että onhan sekin kasvatusta, että ei niin. Onko vähän liian tiukat jalostuskriteerit sitten vai? Tää vähän tuolla pitemmällä. Ehkä se on sitä sellaista vastuullista kasvattamista. Kaikki ei, ei ole pakko siinä käyttää jalostuksia. Luonnetesti. Yppari näyttelyn tulos, nekin tässä tarvii olla vaan hoo. Parittelen tuomarilta. Lonkka, kyynärä, silmät. Ei siinä ole mitään ihmeellistä. Ihan perussetti. Kävele tänne päin. Siis semmosen, minkä mä teen niinku ihan normaalia. Sä ette tehdä mitä haluaa. Ei ole niinku ajatustakaan. Missä sä olet?